Tuolla on se turretti alakerrassa. Ja sit siel mua jahtasi pois! Joo, se oli sanomassa tommonen Gee, pudota se! Mä tiedän missä ovi, seuraa mua! Tästä pitää hyppää ylitte nyt. Ja sitten tänne vasemmalle. Voi. Mä sortuin ihan just tämän. Ei! Et sä voit siirtää sille. Ei. Mihin se meni? Vittu 20 tipaa. Joo, sama. I have avenged my brother. Tää ovi on ainut suunta. Voi vittu. Se oli mun mielestä siellä päin jossa. Joo, niin tässä valo. Täällähän se on! Tommonen. Teki kipeätä. Joo, se tulee sit tosta ratkosta ylittää. Vai, tulee vai! Täällä on ihan saatanasta tätä pitun savua. No niin, varmaan onkin. Mistä se brakkeni alun perin tuli, niin sielläpä oli luuttia vielä. Okei. Voi! Voi! Mä sain sen. Joo, nyt tulee tumppeli. Oi, oi! Tapasa! Mitä helvetti? Ja täällä tapahtuu. Meikä liittekin ihan toi maidos. Kun se kaipuu ihan kaukana. Tarppa laita oviakin. Tarppa laita jotain oviakin. Täällä on meinaa turrettiin edes on ovelta. Eiks se oo? Sulla keks tarppa? Sä alkaa tarppa sulla tähän. Täällä on täysin näitä. Älä hävitä sinne näitä. Oi.
Varokaa turrettia, varokaa turrettia. Toi turretti varokaa. Juokse! Tos! Jumalauta! On pois päältä. Tallima! Valmiina 3-2. Oh no! Auta! Lyö! Kiitos! Joo! Ja hei! Varovas tän Simon kanssa. Mä tikun alas, mutta paras en tämän siis mä en tiedä, mä kyllä mielestäni hyppäsin. Sori vaan. Sieltä pois. Mote. Aa, niin, sori. Oi vittu, saatana. Vittu vesi hui tästä vittu. Ei elää oikeesti. Vittu on lähetty nurkan takaa. Älkää tulko kaikki. Mennään, mennään vaan. Mistä? Saatan, oli tossa katossa.